Heijas, kuulkaas, tervetuloa tänne AP uusimmalle videolle, uusimmalle jaksolle. Tänään puhutaan muna-asiaa ja meillä on tämä aivan siis luonnon yksi upeimmista raaka-aineista, eli kananmuna tänään käsittelyssä. Ja miksi näin? Niin siksi, että munasta ei koskaan puhuta liikaa. Koska tästä on niin moneksi, on burgereissa, on salaatissa, kylmänä, kuumana, löysänä, kovana, kaikkena mahdollisena, uppopaistettuna ja niin päin pois. Niin meikäläinen, tää on mun yksi suosikki aamupala. Melkein joka aamu syön kananmunaa ja mielellään muodossa omletti, eli teemme siitä siis pannulla munakkaan. No mutta minä tuon tässä videossa teidän kanssa porisemaan kahta eri munakasta, mitä minä yleensä olen ja teen yleensä, niin otetaan tämä tämmöisenä kokemuksellisena videona. Eli meikäläisen kaikkein mieluisimmat kaksi eli omlettitapaa on tämä tämmöinen perinteinen klassinen ranskalainen. Siitä löytyy muuten multa yksi videokin tuolta aikojen takaa. Eli oikein simppeli ranskalainen munakas. Tämä sopii lappilaiselle miehelle kuin nenäpäähän tai munapäähän. Eli teemme siis ranskalaisen munakkaan ja sitten tehdään tämmöinen toinen, enemmän tämmöinen, sanotaanko leikillisesti kaveri kutsuu, että se on turkkilainen munakas, mutta minä en nyt sitä sillä nimellä halua kutsua, koska sitä tehdään paljon myös täällä ihan Suomessa. Eli semmoinen pikkasen tiukempi, siinä on vähän proteiinia mukana. Myös munista voidaan paljon puhua. Parashan olisi tietenkin, että olisi ihan oma kana tuossa, joka munisi, mutta mulla ei nyt sitä ole. Kaverilla niitä on ja niitä aina silloin tällöin sieltäkin saa, mutta nyt mulla on ihan kiekua. Kiekua löytyy täältä. Mutta me lähdetään nyt tekemään ensimmäisenä siis se ranskalainen munakas. Ja aina se on 3 munaa. Eli siitä voi vetässä sitten joko kaksi kaveria munaan tai sitten vetelen ihan yksikseni. Me tarvitaan tämmönen munakuppi, mielellään keltainen. Mulla on oikein vasittu munakuppi muovinen, että ei tule sitten siitä ongelmia. Ja ensimmäisenä me laitetaan nämä ihan siis reteesti tänne nämä munat näin. Joko yhdellä kädellä tai 2 kädellä. Ihan se on sama oikealla tai vasemmalla. Mulla luonnistuu tää munan käsittely oikealla. Mitään kummallisia työvälineitä näihin ei tarvita, mutta semmonen yksi iso ja yksi tärkein on nyt muistisääntö. Vatkatkaa tämä muna rikki niin, että se saa ilmaa. Tulee tämmönen ilmava, kuplava, näin. Tämmönen näin. Näet. Ei tarvitse tuota enempää. Samalla tällä harulla voidaan sitten se syödäkin. Ja sitten sinne laitetaan hyppysellinen suolaa. Ei sen enempää. Voi sinne laittaa pippuriakin, jos joku haluaa. Itse en nyt välitä. Niin tää on oikeastaan siis niin kuin vain ja ainoastaan munaa. No sitten se, eli monesti tämmöisessä suomalaisessa munakokkelissa laitetaan sitten sinne niin tästä ei tule munakokkeli. Munakokkeli voitaisiin muutenkin tehdä kans sitten erikseen. Mutta siis vettä. Ja vettähän sinne voi toki laittaa. Mikä se veden merkitys on? Veden merkitys on ainoastaan tuoda siihen vähän ilmavuutta. Eli jos haluaa sinne vettä laittaa tai maitoa, niin 1 ruokalusikallinen per muna. Minä en sitä sinne yleensä laita. Muna munana, vesi vetenä, maito maitona. Tämä on tämmönen klassinen AP:n elämän filosofia. Ei muuta kuin täysille. Nyt kun mä teen tämmöisen pienemmän, niin laitan sen tähän pienempään. Tai siis tämmöisen, että siihen ei tule siis proteiinia, eli ei mitään muita sörsseleitä muuta kuin muna ja suola. Niin sitten tämä on ihan kiva. Tehdään tuossa toisessa sitten se vähän isompi versio. Ei mikään kiellä, etteikö tähänkin nyt voisi laittaa siis vaikka ja mitä matkaa, monesti sipulia tai ruohosipulia tai jotain muuta, voi aina vihreitä sinne huitossa, mutta tehdään nyt tämmönen tekniikkalaji ensin, niin
huomaatte vähän missä tässä on kyse. Sinne kunnolla voita. Jätetään ne öljyt nyt sitten tässä vaiheessa käyttämättä. Ainahan se on tietenkin parempi, että mitä enemmän sen pannun tuntee, niin sitä parempi, miten se käyttäytyy. Mutta tässä vaiheessa eiköhän heitetä muna pannulle. Noin. Kun muna on nyt siinä pannulla, niin nyt sitten heti vatkuloidaan sitä tässä. Idea on se, että me rikotaan tämä ja sitten tulee pikkusen epätasainen. Ja yksi idea on siinä se, että kun siitä tulee epätasainen, niin siihen tulee ammattikielessä tämmöistä tekstuuria. Noin. Siinä se annetaan nyt olla ja pidetään se vähän niin kuin liikkeessä. No. Ja heti kun se alkaa liikkumaan siitä, niin sitten on aika kääntää. Älkääkä pelästykö, ei sitä tarvi alkaa kääntelemään millään lailla sillä lailla, että tässä nyt lentää paikat. Voi tästä ihan tämmöistä kannattaa käyttää tämmöistä kohtuu muovista, ohutta muovista. Noin, huomaatte, nyt se siinä liikkuu, eikä tartu pohjaan. Noin. Se on oikein hyvä. Tässä vaiheessa voi laittaa vaikka ihan pienelle tuo. Noin. Ja sä voit tuonne taputella kunnolla tonne noin. Ja sieltä lähtee sitä kääntää. Tai sitten ihan tästä vaan nätisti toho noin. Ei tarvitse sen enempää. Voi sen kääntää 2 kertaan. Tuolta nostaa tähän se niin kuin semmonen aito ranskalainen. Mutta olko tämä nyt tämmönen aloittelijan ranskalainen munakas, niin mennään näin. Ja niin kuin huomaatte, nyt sinne tuli kivasti väriä. Liukas lätkä. Sitten ei muuta kuin tuohon vaan. Näin yksinkertaisesti. Siinä se on. Noin. Ja mitä siinä nyt opimme? Siitä nätisti auki. Ja se on vielä tuommoinen keskeltä sitten mukavan nestemäinen. Ei nyt mitenkään mahdottomasti, mutta silleen sopivasti, että kuuluu tähän niin kuin asiaan. Sen ei tarvitse sieltä millään lailla purskahdella pois. Siinä on tämmöinen oikein simppeli. Mitähän tuossa nyt olisi mennyt 2 minuuttia. Ja tätä voisit lähteä jatkaa. Eli tässä on niin kuin munakkaan pohja ja kaikkien yksinkertaisimmillaan. Ja kun toi on nyt sitten, kun huomasitte, niin kun sitä vatkattiin tossa, niin siihen tuli semmoista nättiä pintaa. On kyllä simppeli. Leivän päälle voi syödä ihan näin. Tai sitten tosiaan niin kuin jatkaa jonkun kanssa sitä. Mutta se on ilmava. Se on ei tarvi maitoa eikä tarvi muuta ja se on hyvän makuinen. Siinä tehdään nyt sitten seuraavaksi se vähän enemmän sisältöä pitävä omletti sitten tämä, ja en tiedä mikä tämä nyt sitten on, mistä päin maailmaa tämä on, mutta tämä on semmoinen minulle taas erittäin paljon käytetty. Tätä löytyy hotelleista, tuolla maailmalla on tehty, on myös simppeli, ei tule vettä, ei tule maitoa, mutta tulee pikkasen sitten jotain sesongin mukaista siihen pinnalle. Kaikki lähtee siis munista, ja nyt yksi muistisääntö lämpiminä, siis huoneen lämpöisinä munina tuonne pannulle, ei jääkaapista kylmänä, vaan ihan huoneen lämpöisenä. Minä säilytän kananmunani aina huoneen lämmössä. Ne ei tarvitse olla siellä pakkasessa, eikä varsinkaan tuolla jääkaapissa. Eli niitä munia mennään taas 3. Sitten siihen tulee juustoa, sitten se tulee pikkasen tomaattia, lihapuolen edustajana tällä kertaa savu meetwursti, pikkasen keltasipulia ja sitten paistoon voita. Joo, ja tämä
Otas tuolta vielä tuo yksi. Eli nämä munat tosiaan, niin siitä vaan sinne taas mennään 3 munalla tänään. Noin. Ja sitten vielä tuosta 1 muna sinne. Ja jos nyt käy niin, että oi vai tänne meni munan kuori, niin ottakaa tällä toisella kuorella se sieltä pois. Ja sama homma, eli vatkataan niin maan, sanonko mitään, mutta ei nyt millään lailla. Tämä ei nyt ole nopeutettu, tää on ihan originaalinopeudella, jos ette te sitten nopeuta siellä. Eli tuon verran, se on tuommoista ilmavaa, noin. Nyt sitten sinne vähän suolukkaa, noin. Voi sinne laittaa vähän mustaa pippuriakin. Jokainen voi laittaa ihan mitä vaan, mutta minä teen nyt semmoista vähän sen tyyppistä, mitä minä olen yleensä tehnyt. Eli nyt se on siinä. Tässä vaiheessa pannu taas 5. Nyt alkaa siinä kohtuu lämpimänä olemaan, niin laitan nämä oli nyt pakkasesta nämä muutama palanen sipulia sinne. Laitan sitä voitakin sinne sopivasti. Noin. Annetaan nuitten vähän siinä. Ihan antaa pikkusen freesausta. Noin. No niin. Heitä sen vielä tonkin sinne, niin saadaan. Eikä tarvi näinkään paljon voita olla, ei todellakaan, mutta yksi mikä mulla muuten unohtui tässä vaiheessa, niin nämä tomaatit tänne. Tomaattien kanssakin semmonen muistisääntö, että kun te teette, jos nyt on näitä pieniä tomaatteja, niin ne saa tänne mennä ihan näin, mutta pitäkää ne tomaatit, se neste siitä tomaateista pois. No niin, nyt ei muuta kuin se muna sinne. Noin. Noin, niin kuin näette, se heti lähtee nätisti siitä. Tätä ei tarvitse nyt sen kummallisemmin heilutella, mutta ilma lähtee tuolta tulemaan jo saman tein. Enkä tässä vaiheessa, kun se on antanut ihan pikkusen tuohon pohjaa kiinni, niin laitetaan nämä tänne. Eli ei mielellään niin kuin tuon kanssa. Se tartahtaa muuten sitten vähän liikaa siihen, niin jos se laitetaan siis tuon nesteen kanssa niin voi olla se pelko, että se tarttuu kiinni tuohon pohjaan. Noin. Sitten sinne vähän tomaattia. Ja huomaatteko, nätisti liikkuu. Se on siinä. Jos mulla olisi semmonen pannu, että sitä uskaltaisi tosta niin heitähyttää, niin tämähän tästä kyllä heiluu. Noin. Ei muuta kuin siitä vaan yli. Noin. Ai että. Ja se on mun mielestä siinä. Nyt tullaan sitten siihen, että halutaanko se, että se on ihan pehmeä sisältä vai että se olisi sitten kova kiinteempi, niin tässä vaiheessa sitten pidätte sitä vähän enemmän tässä. Joku vaihtoehtohan voi olla näinkin, että tosta minä otan ton jo nyt ja sitten jätetään toi toinen vähän pitemmäksi aikaa tuohon. Noin. Että. Se on siinä. Ja voin luvata, että on kuulkaas hyvän makuinen. Siellä on nyt perusainesosat ja se juusto ja sipulia ja tomaattia ja vähän meetwurstia, niin ei muuta tarvi. Tämmöisillä ei muuta kuin mielikuvitus vaan, kuulkaas laukkomaan ja tehkää. Ja jos munan kanssa ei tunnu, että se vähän niin kuin tuntuu, että epäonnistuu, niin toivottavasti tästä nyt oli jotain pientä apua siihen, että menkää tälleen niin kuin kevyesti, ei valtava määrä kaikkea tavaraa siihen, munat lämpimänä, huoneen lämpöisenä, pannu semilämpimänä, että semmoinen niin kuin 89% siitä lämpötilasta, mitä nyt tuossa voi olla, ja sen jälkeen sitten ei muuta kuin voita kunnolla ja munat sisään. Jeps. Se oli siinä. Ei muuta kuin kiitos kun katsoit tänne asti ja laitahan kanavatilaukseen, jos ei se vielä ole. Ja oikein hyviä joulukuun päiviä. Alkaa olemaan joulukuulkaas aikastaan lähellä.